myöskin nauhoitatte jälkikäteen kuunteleville. Eli KOTE-hankkeen tekijänoikeuswebinaarit osa 3 lähtee liikkeelle ja äänessä vanhaan tapaan Tarmo Toippinen ja Ville Oksanen. Joo, ja tänään sitten aiheena on opetuksen erityisoikeudet. Eli tosiaan viime viikolla käytiin lävitse tekijänoikeutta näin yleensä, käsiteltiin, että minkälaiset tuotokset ylipäänsä on suojan piirissä ja mitkä on sitten yleensä ottaen nämä jokamiehen oikeudet, eli mitä oikeuksia kellä tahansa on toisten tehoksi ja missä tilanteessa saa niillä mitäkin tehdä. Ja nyt sitten paneudutaan siihen, että mitä sitten opetuksessa saa toisten teoksille tehdä. Ja raflaavan aloituskysymyksen, että saako niitä YouTube-videoita nyt sitten esittää opetuksessa vai ei, ja se ei ole mikään helppo juttu. Mutta tästä lähdetään. Ja tosiaan sivunumerot, jotka täällä näkyy, niin ne viittaa sitten opettajan tekijänoikeusoppaaseen. Ja ehkä nyt sitten varmaankin se tärkein oikeus, mitä opetukselle on annettu, on juurikin tämä julkaistujen teosten esitysoikeus, joka on ihan laissa määrätty. Eli opetuksessa ja Jumalan palveluksessa saa julkaistuja teoksia esittää. Ja tässä tietysti niin kuin syy siihen, että miksi opetuksella on erityisoikeuksia, on juurikin se, että opetuksen katsotaan olevan yhteiskunnallisesti sen verran merkittävää toimintaa, että sen toimintaa ei kannata kauheasti haitata. Ja mielekäs opetus useasti vaatii sen, että voidaan esimerkiksi yhteiskunnallisesti kiinnostavia asioita nostaa siihen opetuksen keskiöön. Ja tekijänoikeuslaki noin niin kuin lähtökohtaisesti rajoittaa aika paljon sitä, että mitä voi vaikkapa sanomalehtiartikkelilla tehdä, niin siitä syystä on katsottu tarpeelliseksi, että opetusta tosiaan sitten ihan erikseen tuetaan. Tämä, niin sano vaan Ville. Jatko. Sen olisi vielä tosiaan tämä esityspoikkeus, niin sehän on myös muutenkin laiminkäytössä tällaisissa epäkaupallisissa käyttötarkoituksissa myös tavallaan jopa outoa, että opetus, joka nyt on yhteiskunnallisesti niin hyödyllinen asia kuin ylipäätänsä voi olla, niin että se olisi jotenkin suljettu tämän poikkeuksen ulkopuolelle. Eli ei-kaupallisissa tilaisuuksissa, jossa esimerkiksi musiikin esittäminen ei ole päätarkoitus, niin se on sallittua ilman erillisiä korvauksia. Joo, hyvä korjaus. Tuppaa muuta aina unohtumaan. Eli opetus Jumalan palvelukset ja epäkaupalliset avoimet tilaisuudet, joissa tämä esittäminen ei ole päätarkoitus. Joo, siis opetuksen kannalta tietysti tavallaan tietysti tämä niin kuin esitysoikeuden, se on aika helppo perustella. Musiikin tunnilla lapset ei saisi laulaa mitään muuta kuin itse tai opettajan keksimiä lauluja, jos tätä esitysoikeutta ei olisi. Eikö niin, koska muutenhan jonkun muun säveltäjän, sanoittajan, muusikon tuottamaa aineistoa ei sitten saisi julkisessa tilanteessa esittää. Eli tämä on niin kuin aika nopeasti ymmärrettävissä, että tällainen oikeus tarvitaan. Ja tosiaan oma tuntuma on se, että tässä esitysoikeudessa, että se on juurikin juontajuudessa täältä musiikin opetuksesta, että siellä on ollut tarve päästä laulamaan ja soittamaan ja esittämään musiikkia. Ja sieltä se on tullut. Että sen näkee, tai no ehkä mä palataan niihin bugeihin vähän myöhemmin, mutta että tietysti nykyisin tämä esitysoikeus on aika keskeisessä asemassa, koska tuossa ruudullakin näkyvä laite, eli videotykki, kaikki mitä sillä videotykillä sinne luokan seinään projisoidaan, on esittämistä. Joten mitä tahansa siinä sitten tykillä näytetäänkään opiskelijoille, niin teknisesti kyse on tästä esittämisestä. Eli se ei ole pelkästään enää musiikkia ja laulamista ja kitaransoittoa, vaan kun katsoo, mitä koulussa nykyään tapahtuu, niin oikeastaan mikä tahansa, millä tahansa oppitunnilla käytännössä, niin se videotykki on aika pitkälti koko ajan päällä. Eli lähes kaikki opetusaktiviteetti nojaa tähän esitysoikeuteen. Eli tämä on aika keskeinen nykyisin. Ja samoin, jos smartboardia, niin sillä näytettävät materiaalit menee käytännössä, voidaan laskea myös tämän esitysoikeuden piiriin. Tosin sitten siellä on vielä omia erikoiskysymyksiä, mutta näin lähtökohtaisesti.
Joo, siis mikä tahansa suurennuslasi ja monimutkaisempi apuväline, jos sellainen vaaditaan teoksen kokemiseen, niin silloin kyseessä on esittäminen, sitten täytyy olla joku oikeus esittää. Ja tämä lakipykälä on sinänsä ihan hyvä, että tämä täällä on olemassa. Siinä on pari muttaa matkassa. Ensimmäinen mutta on se, että tämä oikeus koskee vain julkaistuja teoksia. Ja julkaistu teos nyt näin niin kuin perinteisesti on tarkoittanut sitä, että teoksesta on siis fyysisiä kappaleita levityksessä. Esimerkiksi kaupasta on saatavilla CD-levyllä kyseinen musiikki. Nyt sitten niin kuin tämmöinen pieni ongelma tässä on se, että netissä oleva sisältö, suurin osa siitä ei ikinä ole päätymässäkään fyysisinä kappaleina myytäväksi kirjakauppaan tai muualle, vaan se vaan on siellä netissä. Ja tarkkaan ottaen kyseessä ei ole julkaistu, vaan on sitä julkistettu sisältö, joka ei siis olisi tämän oikeuden piirissä. Ja jos tätä näin tulkitsee, voisi todeta, että mitään verkossa olevaa aineistoa ei saisi siis opetuksessa tykillä näyttää. Ja tämä on aika absurdia, jos näin tulkittaisiin. Jos oikein muistan, niin lakihan jossain vaiheessa harkittiin, että jos sitä vähän muutettaisiin, Ville varmaan tiedät tarkemmin siitä kuviosta. Mutta sitten todettiin, että turha oikeastaan lähteä tai Ruotsissahan tehtiin näin, että se laki nimenomaisesti korjattiin tältä osin, mutta Suomessa erillisen lainsäädäntöhankkeeseen ei lähdetty, mutta kaikki alan toimijat niin on käytännössä yhteisesti sopinut tämän tai noudattaa tällaista tulkintalinjaa, eli kun teos on laillisesti saatettu verkkojakeluun, niin se on silloin katsotaan, että se on julkaistu ainakin esittämisen kannalta. Joo, että esimerkiksi kopiosta oli ihan selkeästi sanottuna, että verkossa oleva sisältö pääsääntöisesti on tämän oikeuden piirissä. Eli se on siinä mielessä hyvä juttu. Sitten se toinen mutta tässä matkassa on se, että esitysoikeuden ulkopuolelle on rajattu kaksi asiaa. Näytelmäteokset ja elokuvateokset. Eli näytelmiä ei saa esittää opetuksessa ilman lupaa. Eli jos halutaan sitten näytelmä harjoitella ja se esittää, niin siihen niin kuin täytyy sitten oikeudenhaltijoilta hankkia erikseen lupa. Ja elokuvien osalta tai elokuvateosten osalta myöskin, eli esitysoikeus ei koske elokuvateosta. Ja sitten tietysti kiinnostavaa on se, että mikä kaikki on elokuvateos. Kirjassa me todetaan, että tämä on varmaan se kaikkein epämääräisin kohta koko tekijänoikeuslainsäädäntöä tällä hetkellä, että missä se menee. Että tietysti lakia säätäessä tietenkin on niin kuin ajateltu, että siis elokuvateos, eli se tarkoittaa jotain tämmöistä niin kuin mediayhtiön tuottamaa aineistoa, jota sitten jaalaan televisiossa tai elokuvateatterissa tai VHS-kasetilla. Ja tavallaan ei ole ajateltukaan, että opettajat tai oppilaat itse tuottaisivat videomateriaalia ja jakaisivat sitä netissä. Ja nyt sitten juurikin tämä YouTube-videon tai minkä tahansa verkossa olevan videon esitysoikeus sitten riippuu hyvin pitkälti siitä, että mihin se, että katsotaanko, että ne ovat elokuvateoksia, jotka eivät ole tämän poikkeuksen piirissä, vai onko ne jotain alempiarvoisia videotuotoksia, joita sitten saisi esittää. Tämäkin, jos mietitään historiallisesti, niin aika loogista, että tämmöinen pykälä on lakiin tullut, eli näytelmäkirjailijoille esimerkiksi niin sen, että heiltä tilataan teos, niin jos niitä saisi ilmaiseksi hyödyntää koulussa tai ilman pyytämättä lupaa, niin se tietysti tekisi tällaisen näytelijäkirjailijan toimimisen aika hankalaksi niin kuin lähtökohtaisesti. Okei, toinen asia on, että käytännössähän luulisin, että Suomessa on hyvin vähän ihmisiä, jotka oikeasti elää ainakaan koululle myytävillä näytelmillä, eli käytännössä niin se on ehkä tällaista historiallista perua tai ajanjaksona, jolloin niin kuin näytelmät oli tärkeämpää viihdettä, mitä ne on nykyään. Ja sitten tästä historiallisesta taustasta johtuen, niin se on sitten siirtynyt osittain myös elokuviin, joka on sitten tavallaan, tai ainakin oli alkuun aika pitkälle sitten rinnakkainen ilmiö, eli käytettiin sitten tehtyjen näytelmien levittämiseen eteenpäin, eli tässäkin tämä pykälän sisältö sinne tulee loogiseksi juuri tätä kautta. Ja sitten kun mietitään tätä nykytilannetta, jossa tosiaan tämmöinen amatööritoiminta ja YouTube-videot vastaavat on nousseet hyvin keskeiseksi liikkuvan kuvan käyttömuodoksi, niin ymmärrettävä, että tämä pykälä olisi pikkasen päivittämisen tarpeessa. Tai sanotaan, että tällainen lainsäädäntö, niin sitä tulee tulkita tässä yleiskontekstissa. Ja
tausten vasten, niin nimenomaan just esimerkiksi elokuvat, niin tulee tulkintasuppeasti ainakin allekirjoittaneen näkökulmasta. Joo, että tosiaan tämä on nyt semmoinen, että eri lainoppineilla voi olla hyvinkin erinäköisiä näkökulmia tästä, että kauhean vahvasti ei voida suositella tai sanoa, että ihan vapaasti antaa mennä vaan, että kannattaa huomioida, että tässä nyt teoriassa voi olla riski siitä, että joku rupeaa asiasta valittamaan. Eli juurikin se videoaineisto on niin kuin tämän oikeuden ulkopuolella. Toisaalta voisi anekdoottina mainita, että myöskin sattuneesta syystä, eli kun silloin ekassa webinaarissa puhuttiin myöskin näistä eri lähioikeuksista, eli tavanomaiset valokuvat, jotka eivät ole teoksia, mutta tavanomaiset turistivalokuvat, niin niillähän on lähioikeudet. Ja syystä tai toisesta, varmaan juuri tästä historiallisesta syystä, että esitysoikeus on nimenomaan koskenut musiikkia, niin siellä valokuvien lähioikeuksissa ei ole viittausta tähän poikkeukseen, mikä tarkoittaa, että tavanomaisia valokuvia tarkkaan ottaen ei siis saa esittää videotykillä. Jos se valokuva ylittää teoskynnyksen, eli on teos, niin silloin sen esittäminen on ok, mutta tavanomaista valokuvaa ei saa tykillä näyttää tai esittää. No niin, tarkoitus sitä sen enempää sanoa, että jonkinnäköinen kummallinen bugi siinä lakien välisessä viittauksessa on niin kuin ehkä niin kuin historiallisista syistä juuri jäänyt sinne. Todellakin kyseessä vaikuttaa olevan selkeästi lainsäädännöllinen bugi, koska siinä ei ole mitään järkeä, että tavallaan tekijänoikeuslain hierarkiassa arvokkaampana pidettävät taiteelliset valokuvat nautisivat heikompaa suojaa, mitä sitten taas tällaiset NS-turistivalokuvat, eli tältä osin niin en erityisemmin pelkää käyttää ainakaan itse omissa esityksissään myös sellaisia valokuvia, jotka ei välttämättä ylitä teoskynnystä, että ainahan sitä voi perustaa, että ainakin tämän henkilön, joka otti tämän valokuvan tähän esityksessä, niin hänen mielestään tämä oli sen verran taiteellinen, että tämä nyt on hänen mielestään teos. Ja tällainen teospositiivinen tulkintalinja, niin no, sanoisin, että ei pitäisi johtaa mihinkään ongelmiin. Joo. Sari tuolla kysyy, että mitäs elokuvan pätkän näyttäminen. Eli pätkä elokuvasta mahdollisesti voi mennä sitaatin piikkiin. Eli tätäkin käsiteltiin silloin kakkososassa webinaarista. Eli kannattaa sieltä kerrata. Eli jos niin kuin on niin kuin perusteita kommentoida videomuotoista teosta sitaatti ottamalla, niin silloin se voisi olla mahdollista, mutta siinäkin tietysti oltava suhteellisen tarkkana, että se on se tarkoituksen vaatima pituus siitä videopätkästä, eikä yhtään enempää, että sitä ei lähde ruveta pyörittelemään minuutti- tai tuntikaupalla ylimääräisiä, että sieltä sitten pitäisi vain juuri se sitaatin vaatima pätkä sitten esittää. Ja tavan mukainen lainaaminen on aika tärkeä just videoiden kohdalla myös muutenkin, koska esimerkiksi sanotaan nyt varsinkin sellaisessa tilanteessa, jossa sitten ei ole välttämättä käytössä niin mitään muita perusteita, niin siihen voi turvautua ja aika niin kuin tyypillinen esimerkki voisi olla esimerkiksi televisiomainokset, joita ei oikeastaan saa mistään lisensoitua ja jotka on kuitenkin esimerkiksi mediaopetuksen yhteydessä hyvin keskeistä aineistoa, niin mikäli näitä kommentoidaan sillä luennolla ja on keskeisenä osana sitä opetusta, niin ilman muuta tällainen hyvän tavan mukainen lainaaminen sitten pitäisi olla ok. Ja mahdollisesti jopa esimerkiksi mainosten yhteydessä, koska on aika lyhyitä teoksia, niin jopa kokonaisen mainoksen ottaminen osa niin luennolle, niin todennäköisesti voitaisiin katsoa vielä ok lainaamiseksi. Joo, tässä vielä diassa on tämä peruskyvy tässä esitysoikeudessa, eli sallitaan siis teosten äänitellen tallenteiden esittäminen, nettijulkaisu on ok, netissä lavainnosta kelpaa myöskin, elokuvateoksen näytelmät ei, ja juurikin tämä sitten epäselvä tulkinta, että missä se elokuvateoksen raja menee, ja tavanomaiset valokuvat on niin kuin tämän oikeuden ulkopuolella myöskin, mutta niin kuin Ville sanoi, niin tämä nyt ehkä niin kuin ei ole sellainen pykälä, josta oikeasti kannattaa hermostua tai pykälän puute tarkkaan ottaen. Joo, Liisa tuolla kysyy, että mitä elokuvan esittämisen luvat sitten, eli jos sitten haluaa saada luvan. Näihin lupa-agentteihin, eli löytyy linkit sieltä opettajan tekijänoikeusoppaan sivulta.
Oleellisesti siellä on kotimaisiin elokuviin on eri luukku, jolta käydään lupa pyytämässä, ja ulkomaisista elokuvista sitten toinen luukku. Nämä kattaa valtaosan niin kuin tälleen, niin kuin tästä ainakin Hollywood-tuotannosta, mutta etenkin tämmöiset pienemmät ei-amerikkalaiset leffaputiikit, niin niihin ei välttämättä löydy mitään niin kuin paikkaa, mistä sitä lupaa voi pyytää. Että ne on ongelma. Jos sellaista, etenkin kielten opetuksessa voi olla hyvinkin niin kuin tarpeen näyttää jotain pienemmän kielialueen kun elokuvamateriaalia, niin siihen ei välttämättä sitä lupaa oikeastaan pysty mitenkään kätevästi hankkimaan. Että sähköpostin lähettäminen sille tuotantoyhtiölle on vähän kaukaa haettu, että sieltä saa kovin nopeasti mitään vastaustakaan. Ja varsinkin, jos sanotaan, kyse on jossain tosiaan esimerkiksi voisi olla vaikka joku Tsekeissä tai jossain Euroopan maassa elokuvasta, niin yksinkertaisten tuotantoyhtiön löytäminen saattaa olla jokseenkin mahdotonta, eli välttämättä ne ei ole enää pystyssä, tai vaikka ne olisi pystyssäkään, niin niille ei todennäköisesti löydy välttämättä omia kotisivuja, joista voisi sitten saada selville, että yhteystietoja vastaavia. Eli se on teknisesti hyvin haastavaa lähteä metsästämään sitten, että oikeaa tahoa, että mistä pyytää lupaa. Eli tältä osin niin tosiaan ongelmissa ollaan. Joo, tuolla Päivi vielä kysyin esimerkiksi tämmöisistä niin kuin YouTubessa olevista dokumenttimaisista pätkistä, joissa vaikka esitellään jonkun organisaation toimintaa, että saako niitä sitten esittää. No se usein aika moni lainoppinut tuntuu olevan sitä mieltä, että mikä tahansa valvontakameraa eksoottisempi tai luovempi video tuotaisiin ylittää teoskynnyksen omisten elokuvateos ja on tämän oikeuden ulkopuolella, jolloin käytännössä juurikaan mitään, mitä YouTubessa on, ei saisi esittää. Ehkä tässäkin tietysti voi niin kuin käyttää tervettä järkeä, että jos nyt näyttää siltä, että se aineisto on verkkoon laitettu julkisesti ja tahtotila on se, että halutaan niin kuin viestiä levittää, niin vaikea kuvitella, että tämä elokuvan verkkoon laittanut taho sitten kovasti hermostuu siitä, että se videoklippi sitten opetuksessa on esitetty. Tietysti, jos on korrekti halu olla, niin ainahan voi pyytää lupaa juurikin siltä taholta sinne, vaikka YouTube-kommenteissa kysyy, että hei, että hieno video, että haluaisin esittää sen opiskelijoiden tilanteessa X, että olisiko ok. Jos sieltä tulee ok vastaus, niin sittenhän se lupa on saatu. Juuri näin, eli YouTuben yhteydessä on aika hyvä, että niissä ainakin, jos on tosiaan tällaista viranomaisen tai joku organisaatioiden valmistamista videoista, niin sillä käytännössä samalla silloin yhteystiedot, jolloin tämä luvan pyytäminen on suhteellisen triviaalia, eli se en usko, että jos joku organisaatio laittaa tällaisen videon YouTubeen, että sillä olisi todellakaan tästä vastaan, että sitä käytetään opetuksessa. Eli päinvastoin luultavasti ihmiset on vain iloisia siitä, että hei, meidän materiaalia joku pääsee hyödyntämään. Niin menee näin päin. Joo. Laura tuolla kysynyt, että mitä sitten seurauksia voi olla. Saattaa olla Ville parempi henkilö vastaamaan. Eli jos sitten joku oikeudenhaltija hermostuu siitä ja lähtee käräjille, niin mikäs voi pahimmillaan olla seuraus, jos nyt ei-kaupallisessa opetuksessa on, jos näissä peruskouluopetuksessa on joku klippi esitetty? Teknisesti se on tekijänoikeusrikkomus kautta sitten siviilioikeudelliset sanktiot, eli todennäköisesti siitä ei seuraisi muuta kuin jonkunasteinen korvausvastuu. Eli pitäisi maksaa joku hyvitysmaksusta tällä taholla, jonka materiaali on käytetty. Ja jos nyt mietitään sitä, että mikä on tämmöinen kohtuullinen korvaus siitä, että näytetään niin kuin lyhyt videoklippi, niin pienelle määrälle opiskelijoita, niin puhutaan jostain muutamasta eurosta. Ja tämä nyt tarkoittaa käytännössä sen, että on hyvin epätodennäköistä, että kuka oikeudenhaltija oikeasti lähtisi edes oikeuteen asti kiistelemään tällaisesta. Ainakin jos tosiaan kyse tällaista tahattomasta yksittäiskäytöstä, niin todellisuudessa voi olla melkein varma siitä, että mitään seurauksia ei tule. Toinen asia tietysti tuossa laajamittaisempaa, tai puhutaan Hollywood-viihteen näyttämisestä isolle lukijalle tai jostain vastaavasta, niin sitten se hyvin todennäköisesti tulee sitten isompia laskuja perässä, ja mahdollisesti asia voidaan viedä jopa poliisitutkintaan. Mutta jos tosiaan kyse on pelkästään, että käytetään luokkahuoneessa tällaisen opetuksellisen käyttötarkoitukseen, niin todennäköisesti ylipäätänsä mitään seuraamuksia tulisi on käytännössä nolla. Joo, aivan. Aika rientävän luulen, että jatketaan eteenpäin. Sanotaan nyt vielä elokuvista tai videoaineistosta siis se, että jos nyt verkossa videota on, niin joka tapauksessa siihen saa linkittää ja esimerkiksi YouTuben käyttöehtojen perusteella semmoisen saa myös upottaa vaikkapa nyt sinne oppimateriaaliin. Eli
tällaiset toiminnot on ihan ok. Eli viime kädessä, jos nyt ei ole ihan varma, niin ainakin voi sanoa opiskelijoille, että katsokaa itse. Se ainakin on sallittua. Että, mutta että juurikin tämä esittäminen niin kuin julkisessa tilanteessa, niin se on se, mistä tässä on kyse. Mutta että linkittäminen ja upottaminen ja tällainen niin opiskelijan oma toiminen videoiden katselu on tietenkin sallittua. Joo, jos jatketaan esitysoikeudesta eteenpäin, niin seuraava opetuksen erityisoikeus, josta erikseen siis maksetaan, niin tämä on siis, eli laissa on mainittu, että tällaista valokopiotoimintaa voi harrastaa sopimuslisenssin perusteella, ja se on opetus- ja kulttuuriministeri, joka nykyisin sitten maksaa tekijänoikeusjärjestöille siitä hyvästä, että peruskoulut, lukiot, ammatilliset oppilaitokset, ammattikorkeakoulut, yliopistot, musiikki, opistot ja onko vielä jotain muuta, siihen suunnilleen olikin, että nämä organisaatiot siellä sitten saa valokopioida ja tulostaa materiaalia opetuskäyttöön opiskelijoille. Eli tämä valokopiolisista on tämä tuttu juttu, eli korkeintaan 20 sivua per julkaisu, ei kuitenkaan yli puolta julkaisusta, nuottien osalta tiukemmat säännöt, niin se on juurikin tämä. Ja se on hyvä muistaa, että se tarkoittaa myöskin tulostamista, eli teillä on oikeus myöskin verkkosivulta tulostaa paperille tavaraa ja tehdä siitä sitten kopioita siten, että jaetaan näitä kopioita opiskelijoille. Tämä on tietysti ollut niin kuin perinteisesti tai siis pitkään hyvin tärkeä oikeus. Mahdollistaa myöskin esimerkiksi sen, että voi vaikka sanomalehtiartikkelin valokopioida opiskelijoille ja näin. Mutta tietenkin se, mikä niin kuin ongelmana on se, että kun yhä enemmän opetus, ei nyt ehkä peruskoulu vielä, mutta muut oppiasteet, yhä enemmän siellä alkaa olla etäopetusta ja opetus digitalisoituu ja käytetään niitä oppimisalustoja, niin tämä lupahan on täysin hyödytön, jos aineistoa ei voida paperin muodossa toimittaa opiskelijoille. Eli tämä niin kuin häviää, niin tällä ei sen ole sen enempää käyttöarvoa. Mutta niin kauan kuin paperimuotoisella aineistolla voi toimia, niin tämä on tietysti ihan pätevä lupa, ja se tietysti kaikilla näillä oppilaitoksilla on. Tämä lisenssihän ei kata ihan kaikkia oppilaitosmuotoja, eli tyypillisesti juurikin tämmöiset niin kuin vapaan sivistystyön laitokset, oppilaitokset, niin ne on niille, että tämä lisenssi ei, tai niille tämä lisenssi ei kata. Eli jos he haluavat valokopioluvan, niin heidän on se itse hankittava sitten. Tai mahdollisesti, jos on kunnan omistama laitos, niin se voi kunnan kautta olla se lisenssi hankittuna. Tietysti voisi tulla erinäköiset ehdot esimerkiksi sivumäärien suhteen kuin tässä OKM:n hankkimassa lisenssissä. Tässä ei varmaan sinänsä sen ihmeellisempää. Tämä on varmaan aika tuttu juttu. Jaan kysymys siitä, että saako opiskelija itse kopioida. No kyllähän opiskelija itse saa, eli siis yksityiskäyttöön. Tämä oli kanssa niitä edellisen eli kakkoswebinaarin aiheita, eli se, että yksityishenkilönä saa yksityiskäytössä tehdä teoksilla melkeinpä mitä vaan, eli saa, jos jaksaa koko kirjan pistää valokopiokoneen lävitse, niin se on ihan ok. Eli ainoastaan tämä, että mitä opettaja saa niin kun opettajan toimen ohella jakaa opiskelijoille, niin se on tämän lisenssin sallinnin rajojen puitteissa mahdollista. Ja opiskelija itse saa tehdä kyllä mitä tykkää. Päivi kysyy, että koskeeko nämä myöskin ammatillista aikuiskoulutusta. Siis jos on ammatillisesta oppilaitoksesta kyse niin, ja toisen asteen opetuksesta, niin nämä on siis tässä mukana. Eli siis loppukädessä kunkin oppilaitoksen pitäisi olla tietenkin tietoinen siitä, mitä oikeuksia heillä on. Eli jostain sieltä oppilaitoksen verkkosivuilta tai intrasta varmasti löytyy tieto, että mitä kaikkia lupia ja lisenssejä on hankittuna, koska niitä voi tosiaan olla hankittuna eri lisenssejäkin. Esimerkiksi teknillinen korkeakoulu on enemmässä hyvä esimerkki siitä, että siellä on pitkään tämmöisiä opetusmateriaalitinkkoja, projuja tehty, ja TKK on ollut erikseen neuvoteltu kopiolupa kopioston kanssa, jolla he näitä tekee. Eli tosiaan sitä maksetaan sitten vähän enemmän, mitä niin tämä normaali kopiolupa maksaa sitä vastaan, että saa tehdä enemmän asioita. Joo, eli se on hyvä niin kuin tarkistaa omasta oppilaitoksesta, että mitkä kaikki luvat on voimassa, että yleisesti ei sitä voi päälle päin tietää. Joo, sitten
sama lisenssi, joka sallii valokopion ja tulostamisen, niin sallii myöskin TV- ja radio-ohjelmien katselun ja tallennuksen. Televisio-ohjelmista tuossa näkyvät 5 kanavaa on sallittuja, eli Ylen kanavat ja MTV3. Muita kanavia ei siis saa opetuksessa katsoa eikä tallentaa. Radio-ohjelmien osalta kaikki Ylen radiokanavat on sallittuja, muut kanavat ei. Oikeuden ulkopuolelle on rajattu mainokset ja elokuvat. Eli sieltä sitten pitää tosiaan, jos vaikka maikkarilta jotain katsotaan opetuksessa, niin pitää sitten mainosten ajaksi keksiä jotain häiriötekijää, että opiskelijat eivät vahingossakaan niitä mainoksia pääse näkemään. Se ehkä, mitä kaikki ei välttämättä tiedä, niin juurikin tallennuksen osalta. Aikaisemmin tallennukseen vaadittiin, että pitää olla tämmöiset päivätyt ja nimetyt VHS-kasetit tai DVD-levyt, joihin ne ohjelmat laitetaan, mutta nykyisin on sallittua tallentaa nämä ohjelmat myöskin koulun tai oppilaitoksen tai kenties koulutuskuntayhtymän verkkopalvelimelle. Eli sinänsä voisi olla mahdollista, että oppilaitoksen puolesta järjestetään siten, että kaikki ohjelmat kaikilta näiltä kanavilta, paitsi elokuvat ja mainokset, tallentuisivat 2 vuodeksi, ja sieltä sitten opettaja voisi poimia tilanteen mukaan, minkä tahansa ohjelman sitten siihen opetukseen mukaan. Eli tämä olisi sallittua nykyisin. Se mainosten ja muiden leikkaaminen on vähän hankala, kun menee käsityöksi. Ja tässäkin luvassa tietysti on se ongelma, eli tässäkin tarkoitus on ollut, että voidaan niin televisiossa olevaa ajankohtaista ja kiinnostavaa dokumenttia ja muuta tuoda sitten mukaan tähän opetukseen. Niin tässäkin tietysti ongelma on se, että tämä lupa koskee ainoastaan näitä perinteisiä TV- ja radiosignaaleita. Eli ne pitää ottaa kiinni ilma-antennilla, satelliittiantennilla tai kaapelilla. Nettivälitteiseen sisältöön tämä lupa ei mitenkään päde. Eli vaikka ne samat ohjelmat, jotka Yle lähettää TV1:llä niin kuin kaapelia ja antennia pitkin, vaikka ne samat ohjelmat olisivat Ylen Areenalla näkyvissä, niin tämän luvan perusteella ei sitä Ylen Areenassa voi playta painaa ja sitten koko luokalle näyttää jotain ohjelmaa. Eli tällä hetkellä tämäkin lupa on vähän niin kuin menettämässä merkitystään, että se on tosiaan vain nämä perinteiset TV- ja radiosignaalit, jotka on tämän luvan piirissä. Mutta joo, eli sitten myöskin linkitys ja upotus tietenkin areenan tai muiden tällaisten verkkotelevisiopalveluiden sivuille tai ohjelmiin on ihan sallittu. Et jos sen linkit saa laitettu ohjelmaan, niin toki antaa mennä vaan. Ja jos sen käyttöehdossa sallitaan tällainen käyttö, niin tällä palvelulla itsellä on oikeus antaa mitä oikeuksia se haluaakaan, kenelle haluaa. Eli esimerkiksi, no itse asiassa en tarkistanut areenan osalta, mitä sieltä sanotaan tällaisesta, mutta todennäköisesti niin heillä ei ole mitään sitä vastaan, että niitä käyttää vastaavalla periaatteella nimenomaan just opetuskäytössä. Joo, mä luulen, että ainakin Ylen tämä opettaja TV siellä verkossa, niin siellä on erikseen käyttöehdossa sanottu, että näitä matskuja saa opetuksessa käyttää. Mun mielestä, no en ole nyt itsekään tarkistanut, mulla on sellainen mielikuva, että areenassa se ei ainakaan tähän mennessä ole ollut, että Yle tietysti taistelee aika monen tekijänoikeusjärjestön kanssa näistä, että kuinka sitä Ylen ohjelmistoa saa sinne verkkoon ylipäänsä laitettua. Mutta joka tapauksessa linkitys ja upotus ja se, että opiskelijat itse katsoo, niin se on aina sallittua. Eli nyt lähtökohtaisesti niin tervettä järkeä käytetään, että se aineisto ylipäänsä näyttää on muuten olevan lainmukaisesti verkossa ja että sisältö on lakien ja asetusten mukainen. Että sen verran linkittäjällä vähän vastuuta, että katsoo, että linkittää jotenkin mainmukaiseen sisältöön. Joo, ja sitten uutta ja ihmeellistä, eli tämä kopioston digilupa, joka viime keväänä laajeni sen verran, että se koskee nyt siis peruskouluja, lukioita, ammatillisia oppilaitoksia ja ammattikorkeakouluja. Niin, eli tämä on nyt tällainen lupa, joka ei ole automaattisesti kouluille ostettuna opetusministeriön puolesta, vaan tämä pitää erikseen ostaa. Ja hinta riippuu sitten oppiasteittain. Eli tällä hetkellä hinnat tälle
tälle lukuvuodelle olisi tuossa 3,5 ja reilu 7 euron välissä oppilasta kohti. Eli ja tuota, katsotaan ensin, mitä tämä digilupa pitää sisällään. Tämä digilupa, siellä on oleellisesti kolme asiaa. Ensimmäinen on se, että verkkosivustoilta saa digitaalisesti kopioida 20 sivua aineistoa tai 20 kuvaa, valokuvaa esimerkiksi. Eli vähän samaan tapaan kuin tulostuslupa sallii, että se verkkosivulta voi tulostaa paperille, mutta tässä saa tehdä digitaalisen kopion niistä. Ja vastaavasti on tota skannauslupa, jossa sivumäärä vaihtelee 5-20, vähän riippuen oppiasteesta, mutta että mistä tahansa painetusta julkaisusta saa sitten tämän määrän sivuja skannata digitaaliseen muotoon. Ja nämä digitaaliset kopiot, niitä sitten saa opetuksessa käyttää, kunhan ne on ensin vesileimattu. Eli kopiostolla on sellainen verkkopalvelu, johon sitten tämä digitaaliset kopiot lähetetään, ja ne tulee sieltä takaisin sitten semmoisella leimalla varustettuna, eli ne on sitten luvan piirissä, ja niitä sitten saa levittää opiskelijoille, ja ne saa esimerkiksi laittaa vaikkapa oppimisalustalle tämän opetusryhmän saataville sen kurssin ajaksi. Eli tällä tavalla voidaan niin kuin etäopetuksessa sitten välittää aineistoja. Ja tässä on syy, mistä tällainen leimaamisprosessi on tehty, että kopiosta pyrkii tämän kautta seuraamaan, että mitä materiaaleja niin koulussa käytetään, niin koska näistä tosiaan maksetaan näitä korvauksia, niin nämä tilitykset perustuu aika pitkälle siihen informaatioon, mikä saadaan tämän leimauspalvelun kautta. Ja tämä on siinä mielessä rankempi systeemi, eli mikäli tämä ei ole leimattu tällä kopion järjestelmällä niin, että tämä digilupa ei ole voimassa tällaisen materiaalin osalta. Ne koittaa tosiaan varmistaa sen, että informaatio saataisiin mahdollisimman kattavasti heidän käyttöönsä, että mitä tämän luvan piirissä sitten oikein on käytössä. Tavallaan tietysti ihan niin kuin järkevääkin, että sitten niitä rahaa tulee voidaan tilittää oikeudenmukaisesti, eikä vaan perustuen johonkin radiosoittolistoihin, vaan että nähdään, että keiden aineistoa se oikeasti käytetään. Eli tämä on tämä yksi osa digiluppaa, eli sieltä saa tätä digitaalisia tiedostoja siis tehdä muiden teoksista. Sitten yksi ihan kiinnostava lisälupa tässä on se, että tai sanotaan ensin, että siis nämä digitaaliset kopiot, niin siitä on siis luvan piirissä ei ole minkäännäköinen musiikki eikä liikkuva kuva. Eli se on oleellisesti ainoastaan tekstiä ja kuvia, joita tässä voi olla. Eli minkäännäköisiä videoita ei saa ruveta kopioimaan tämän luvan perusteella, eikä musiikkia, eikä nuotteja, eikä lyriikkaa, eikä mitään tällaistakaan. Eli kaikki musiikkiin ja elokuvaan liittyvä on niin kuin, ei kuulu tähän. Mutta sitten on erikseen tämä, että digilupa sallii myöskin sen, että kun tehdään luentotallenne, niin siinä luentotallenteessa saa näkyä, tai siihen tallenteeseen saa tallentua muita teoksia. Ja tämä on itse asiassa aika tavallaan niin tosi hyvä juttu, koska siis tuossa nyt äsken puhuttiin siitä esitysoikeudesta, että opettajalla on oikeus esittää muiden teoksia, vaikkapa verkosta löytyvää aineistoa, niin tämä esitysoikeus ei kata tallenteiden tekemistä. Eli jos se luento tallennetaan, niin opettajan onkin hyvin tarkkaan mietittävä, että miten sehän voikaan videotykillä siihen seinälle heijastaa, koska kaikki mitä siihen tulee, siihen pisteen näkyviin tai mitä kaiuttimista kuuluu, menee sinne luentotallenteeseen. Ja tällaista kopion tekemisoikeutta ei opettajalla lähtökohtaisesti kyllä ole muiden aineistoon. Mutta tämä digilupa nyt sallii sen, että sen luentotallenteessa saa sitten esiintyä muiden teoksia ilman, että siitä tulee ongelmaa. Ja se olisi tavallaan ihan kätevä juttu, että sitten nämä digiluvassa olevat rajoitteet vähän niin kuin vähentää tätä hyödyllisyyttä. Eli siis näitä kopioita ja tallenteita saa sitten esimerkiksi verkkoon laittaa näkyville, mutta tosiaan ne pitää laittaa koulun intraan sisään tietoturvalliseen paikkaan, ja ne saa näkyä ainoastaan tälle samalle opetusryhmälle. Eli ei voida sallia, että jotkut muut kuin tälle kurssille kuuluvat ihmiset pääsisi näihin tallenteisiin tai aineistoihin käsiksi, ja myöskään niitä ei saa säilyä siellä mielinmäärin, eli käytännössä kun se kurssi päättyy, niin sitten, no sen tähän riippuu miten se nyt tulkitaan, mutta että ihmistä sitten kun arvostelut tehty, niin siinä vaiheessa pitää pääsy kaikkeen tähän aineistoon sitten poistaa. Eli kaikki niin kuin tuotos, mitä tehdään tämmöisellä kopioidulla aineistolla, niin sitten pitäisi tosiaan tuhota sitten kurssin päätyttyä.
Eli tosiaan opiston sivulla mainitaan nimenomaisesti tällaisen aineistopankin perustaminen, ja jos sallittua tämän digiluvan puitteissa. Eli toisin sanoen, joka kerta joudutaan sitä uudelleen skannaamaan nämä materiaalit sisään, kun ollaan tekemässä jotain uutta kurssia. Ja kokeilusta on muutenkin aika tiukka linja tässä, että esimerkiksi kaksi opettajaa vetää sitä samaa kurssia saman oppilaitoksen sisällä, niin kummankin pitää tehdä tämä skannaus itsenäisesti heidän mielestään, missä nyt käytännön tasolla ei tietenkään ole erityisesti järkeä, eli tulee täysin päällekkäistä työtä. Siinäkin on taustalla just nämä lisensointijärjestelyt, eli periaatteessa käytännössä kopioista ei oikeastaan voisikaan varmaan antaa tällaista lupaa, vaan se antaa vain näissä tietyissä rajoitetussa suhteessa. Joo, siis se minkä opettaja voi tehdä, jos opettaja nyt vaikka omaan opetusaineistoonsa tämän luvan perusteella kopioi aineistoa, niin hänellä on oikeus säilyttää yksityiskopio näistä aineistoista myöskin kurssin päätyttyä. Ja sitten vaikka ensi vuonna, kun kurssi toistuu, niin sitten jos hän leimaa ne uudelleen, eli uuden lukukauden aikana, niin sitten hänellä on oikeus ne käyttää. Et ei tarvitse netistä asti lähteä keräämään niitä uudestaan, mutta tosiaan se on vain se yksityiskopio, jota sitten voi siinä, tai niin kuin yksityisesti itse opettaja pitää niitä tallessa. Niitä ei minnekään koulun palvelimelle voi laittaa odottelemaan. Ja yksi juttu tietenkin tässä on se, että tämä lupa ei anna minkäännäköistä muunteluoikeutta. Eli kaikki aineisto, mitä sieltä verkosta tai printatusta aineistosta tai painatusta aineistosta niin kuin kopioidaan digitaaliseen muotoon, niin se pitää sellaisenaan hyödyntää. Eli niitä ei saa muunnella, käännellä, muutella mihinkään muotoon. Mutta tämä on se peruspaketti. Eli nämä oikeudet ja näillä edellytyksillä. Ja sitten niin on myös jonkun verran käyty keskustelua siitä, että mitä materiaaleja sitä ylipäätänsä koskee. Eli silloin näiden rajoitusten lisäksi löytyy myös tällaisia, että oikeudenhaltijalla on mahdollisuus erikseen kieltää materiaalin käyttö tämän digiluvan perusteella. Eli jos verkkosivulla on merkitty, että näitä teoksia ei saa käyttää kopioston digiluvan perusteella, niin no, sitten niitä ei saa käyttää. Kopioston pitäisi myös pitää itse tällaista rekisteriä näistä tahoista, jotka sitten on ilmoittanut tällaisen. Ja toinen, mikä on tällainen no, aika mielenkiintoinen kysymys, että miten sitten suhtautuu avoimesti lisensoituu materiaaliin. Ja tältä osin niin kopioston näkökulma on se, että tämä digilupa niin se ei sovellu tällaiseen materiaaliin, vaan sitten näiden avointien lisenssien osalta tulee soveltaa sitten niitä lisenssiehtoja, mitä näissä avoimissa lisensseissä sanotaan. Ja kun lukee sitä tarkasti sitä digiluvan ehtoja, niin siellä nimenomaan todetaan, että oikeastaan kaikki materiaali, joka on ylipäätänsä jotenkin lisensoitu, niin on tämän digiluvan ulkopuolella. Eli silloin pitäisi lähtökohtaisesti noudattaa nimenomaan tämän lisensoijan tahtoa, eikä niinkään sitten tämän digiluvan ehtoja, mikä rajoittaisi aika merkittävästikin, että tämä käytännön soveltus ainoastaan sellaiseen materiaaliin, johon ei ole erikseen laitettu mitään tekijänoikeustietoja tai miten sitä teoksia tulisi käyttää. Mutta todennäköisesti ihan näin tiukkaa tulkittaa sen osalta ei tarkoiteta, vaan lähinnä tarkoittaa just sitä, että jos sillä on tällaisia muita oikeuksia antavia ehtoja, niin niitä toki noudatetaan ensisijaisesti. Ja samoin, että ainoastaan jos nimenomaan kielletään tämän luvan perusteella toiminta, niin silloin sitten sitä ei voi hyödyntää. Joo, siinä vaiheessa tämä digilupa, siis tässä on ollut muutamia kouluja viimeisen vuoden ajan niin pilotoimassa tätä, että siellä on testattu erityisluvan piirissä tätä digitaalista kopiointia, katsottu niin kopioston kanssa yhteistyössä mietitty, että kuinka sitä saadaan toimimaan ja millaisella hinnalla. Ja mutta nyt kun tämä lupa sitten keväällä julkaistiin, niin aika paljon verkossa aiheutti sitten närää se, että milläs ihmeen perusteella kopiostolla on oikeus antaa niin kuin jollekulle lupa käyttää vaikkapa minun tai kenen tahansa blogia ylläpitävän aineistoja, että sieltä blogista saan sitten kopioida juttuja opetukseen, että mitä tämä tällainen on. Ja siinä on minun osattu esiin tämmöinen yleisedustavuus ja että kuinka hyvin kopiosta nyt edustaa verkossa julkaisevia tahoja. Mikä sulla on, Ville, tämän niin kuin viimeisin niin kuin näkemys asiaan? Tässä kopioston argumentti on, että kun he ovat tutkineet, mitä aineistoja käytetään, niin suurin osa tulee itse asiassa kouluissa niin lähinnä tällaiselta kustantajalta tai sitten julkishallinnon piiristä Suomessa.
Eli tällaisen yksityisihmisten materiaalien käyttö on aika marginaalista. Se on monesti kopioista mukaan kolme noin 10% tästä näin teosten käytöstä. Eli he perustelevat sillä, että edustaa kuitenkin hyvin kattavasti sitten varsinaista kustannuspuolta. Että se, että yksityishenkilöt nyt ei ole kattavasti heidän jäseniä, niin tämä ei heidän mielestään ole ongelma, koska tämä yksityishenkilöiden vastaavasti materiaalin käyttö on suhteellisen pienimuotoista. Okei, kuin hyvä tämä perustelu on, niin sitten voidaan olla montaa mieltä, mutta tämä on kuitenkin se, että asia virallisesti perustellaan. Ok, mä luulen, että me tuossa keskusteluosuudessa jatketaan sitten digiluvan puimista. Katsotaan pari juttua tähän vielä. Eli tässä oli nyt nämä luvat, mitkä nyt pääosin kaikki kouluilla on. Mutta sitten on hyvä tosiaan se tarkistaa, että jos kouluilla on hankittu jotain omia lupia, tai jos kunnalla on hankittuna jotain lupia, ja jos koulu on kunnan omistuksessa, niin silloin ne luvat myöskin koskee kunnan tiloja. Tyypillisesti esimerkiksi esitysoikeus, siis koskee nimenomaan opetustoimintaa, että se ei kata esimerkiksi sitä, mitä vaikkapa koulun kevätjuhlissa voi esittää isommalle porukalle, mutta yleensä kunnilla on sopimukset tekijänoikeusjärjestöjen kanssa, jotka sallii sen, että koulun kevätjuhlissa muun muassa voi sitten vaikkapa musiikkiesityksen pitää vanhemmille. Eli sitä kautta tulee jonkin verran näitä lisälupia kanssa, mutta se on hyvä olla niin kuin tietoinen siitä, että mitä omassa organisaatiossa on, ja ne tosiaan voi periytyä sieltä kunnasta tai niin kuin omistushierarkian kautta. Ja oikeastaan sitten se yksi lupa, ehkä se olisi hyvä tässä mainita, koska se on semmoinen lupa, joka tuossa meidän oppaassakin on jäänyt hyvin vähälle huomiolle, on siis tämä oikeus ottaa kuvia taideteoksista tieteelliseen tai arvostelevaan esitykseen, jota aika pitkälti on nimenomaan, siis tämä koskee pääasiassa yliopistoa ja varmaan ammattikorkeakouluja. Eli aika pitkälti on katsottu, että yliopisto-opettajien opetusmateriaaleja ja diaesitykset on tieteellisiä esityksiä, joten tämä pykälä antaisi sitten näihin diaesityksiin oikeuden sitten ottaa teoksista kuvia, eli sillä tavalla, eli suhteellisen laaja oikeus kuvittaa näitä diapakkoja, mutta tämä oikeus tietenkään ei sitten kauheasti niin kuin alemmissa oppiasteissa enää niin kuin tule kyseeseen. Ja sitten vielä muutama tämmöinen pienempi oikeus, nyt marginaalisillähän sen takia, että nämä on aika erikoistilanteita tai sitten häviäviä, jotka on laissa mainittu. Yksi on se, että opetukseen saa tehdä tällaisia kokoomateoksia, nimenomaan painettuja sellaisia, lukemistot, olisi niin kuin tällaisia, jos jotkut semmoisia muistaa. Käytännössä tällaisia ei juuri kukaan enää tee. Ne on käytännössä korvattu sillä, että kirjakustantaja tuottaa tätä aineistoa. Eli tämä lakipykälä alkaa olla vähän niin kuin aikansa elänyt. Erikseen on pykälä, joka sallii ylioppilaskirjoituksissa tai vastaavissa koejärjestelyissä, mitä ne sitten voisivatkaan olla, sallii teosten liittämisen laajemmin kuin esimerkiksi sitaatioikeus sallii. Tämä on se pykälä, joka mahdollistaa sen, että reaalikokeessa voi tai äidinkirjan aineistokokeessa voi vaikka kokonainen runo olla siinä aineistossa. Että se sitaattipykälällä kauhean helposti sinne tulisi, mutta tämä on erikseen täällä laissa mainittu. Ja ehkä yksi vielä, mikä voi olla puoli kiinnostavaa, on tämä esitysten väliaikainen tallennus. Käytännössä siis se, että jos opettaja tai opiskelija esittää jotain instrumentilla tai miksei puheellakin, niin vaikka se esitettävä asia olisi jonkun muun teos, niin jota siis lähtökohtaisesti saa tallentaa, kun siitä tulee sitten kopio, niin täällä on pykälä, joka sallii väliaikaisen tallennuksen. Eli sen, että se voidaan se esitys vaikkapa videoida tai audiotallentaa, mutta että se pitää sitten, niin kuin, se on niin kuin reflektiota varten, ja se sitten pitää se tallenne käsitellä, purkaa ikään kuin saman oppitunnin aikana, sen se tallenne pitää tuhota, eli sitä ei saa säilyä. Mutta tämä on tämmöistä niin kuin välitöntä reflektiota varten, että saa tehdä tallenteen sitten muiden teoksien esityksistä ilman, että tarvitsee pelätä, että siinä lakia rikotaan. Joka on esimerkiksi sanotaan nyt, että on joku kielten kuunteluita tai vastaavia, jos sitten henkilö esimerkiksi toistaa nauhalta jonkun
tallentaa sitten niin kuin, tai itse puhuu tällaisen näin tekstin perässä, niin tällaisten tallentujen tekeminen olisi muuten kiellettyä ilman tällaisia pykäliä, ja tosiaan opettajien esityksistä vastaavat niin on tämän piirissä. Ja sitten tämä audiovisuaalisen arkiston materiaalikäyttö on myös tällainen hyvin rajattu, eli se koskee itse asiassa vain yliopistotasoisia elokuvatieteen kursseja. Eli tässä on jo äärimmäisen spesifisti määritelty se, että kuka taho niin voi hyödyntää tätä oikeutta käyttää tämän museon näitä materiaaleja, joista sinänsä löytyisi tosi laajasti kaikkien elokuva-aineistoa, mutta tosiaan sitä ei sitten tämän poikkeuksen perusteella kuitenkaan pääse käyttämään, paitsi jos sattuu olemaan tosiaan elokuvatieteen opettaja yliopistolla. Joo, siinähän ne oikeastaan olikin ne opetuksen erityisoikeudet. Eiköhän pistetä tallenne purkkiin, jatketaan keskustelulla ja seuraavassa webinaarissa sitten pohditaan sitä, että voisiko opetustilanne joissain, tietyissä tilanteissa voisiko opetuksen katsoa olevan yksityiskäyttöä tai yksityistoimintaa, jolloin se antaa mielenkiintoisia lisämahdollisuuksia näin niin kuin teosten kanssa toimimiseen.